sellaisia kirkkoarta, että ei pitäisi päästä naimisiin. Sinä älä kuule tule huutelemaan tänne mun tyttärelleni. Etkö sä näe, että hänellä on elämänsä tärkein päivä? No niin on mullakin, mutta mä yritän sabotoida sen. Mistä tässä oikein on kysymys? Meillä ei ole muita ongelmia kuin sinä. Olisikohan mitään konstia, jolla voisi kumota? Kaakeleita. Kylpyammeeseen. Ihan noin niinku... Sinne vaan. Ei. Kuule. Sylkäse 3 kertaa... Persuksi. Seisot kondoomia. Pääläs. Ja hyvää tulloa. Ei taida oikein vitsit upota sinua. No ei sulla ole mitään hätää. Se on ihan normaali, että ennen naimisiin menoo vähän jännittää. Turpo kiinni. Mikä ihme yllätys? Enhän mä nyt sitä voi sanoa, eihän se silloin mikä yllätys ole. Mä oon odottanut sua kotiin yö ja päivän ja sä puhut jostain yllätyksestä. Mä oon soittanut ties minne ja kysynyt, onko sua näkynyt. Paula, nyt pitää mennä ennen kuin... Ennen kuin mitä? Ennen kuin tää koko homma menee pilalle. Mä olen raatanut koko yötän asian eteen. Mä puhun sulle palturia niistä työvuorostani ihan vaan tän takia. Onks tää sulle noin tärkeä? Seppo soitti. Vilkiseremonia jääkaapissa. No niin, Sallaa. Tai niin, Ismoa. Eikö sä tuonne yhtään odot mennä Ismaa? Me ei oikeastaan. Menneet on menneitä. Mä toivon Ismolle ja Sallalle kaikkea. Ruokaa. Johtuuko tää kaikki vaan siitä, että me ummattiin kohtaloa? Totta kai johtuu. Höpö. Pelkkää taikausko. Älä sinä kuule vähättele näin tärkeässä asiassa. Älkääkä te kaksi nyt ainakaan aloittako. Hei. Hei. Kaikkihan on... Ihan väärin. Seppo ja Kari hoiti homoja. On pappa, on kakka, vieraille, viettu... Televisiot, videot, korurasia. Ja Oona ja Miro, ne on sellaisia... Makkarapakkauksia, että ne hoitaa kentaurin... Paskaksi! ...valtaa aikayksikön. No kun niin halusin, että meidät vihittäis mun unelmien kirkossa. Ja että kaikki olis vimpan päälle täydellistä. Niin kuulta, kun kaikkihan on täydellistä. Sä olet mun kuollut kauppias isä. Jonka kanssa mä menisin navetassa, vaikka naimisiin. Noitikaa nyt sentään. No en! Salla, millään mulla ei ole merkitystä kuin sillä, että me rakastetaan. Jomoja! No, niin kai se sitten on. Voi hemmetti, näissä on reikä. En ymmärrä, että rikkinäisissä voi lähteä. Voi kulta. Kävisit sä kaupassa ostamassa mulle uudet? Nyt ei ehdi. Mutta eihän meillä enää niin kiire on, niin häät hän viivästyy. Niin, mutta se mun yllätys odottaa. This thing. Paula, nyt meidän pitää lähteä! Ai niin, Ettei myöhästytä. Anteeksi, nyt vaan että utelin. Niin, tää on vaan todella tärkeää, sä ymmärrät kyllä myöhemmin. No en mä tiedä enää, haluanko mä nähdä sitä sun yllätystä. Kyllä sä haluat, ihan jo vavaankin takia. Nyt sait taas mut kiinnostumaan. Nyt meidän pitää lähteä. Ettei Aaro huomaa. Mitä tää on? Tää on paljon tärkeämpää kuin ne hää. Tule nyt vaan. Eero, älä! Eikö sulla ole mitään töitä tehtävänä? Joo, muista. Mä rakastan sua. Ai, tässä mitään. Mä tosiaan luulin, että sä olisit oppinut virheistäsi, mutta ei. Salla on viisas nainen. Ei se sua halua. Oi, kiitos Helen. Älä laita kaikkia koristeita samaan paikkaan. Meissä sinne Japaniin sää. Huomio! Marsian on tulossa ollut! Hoi mau! Mitä? Mitä? Ilta? Kierrelkää ja katselkaa vaan ihan rauhassa. Ja Ismon nime. Hyvä morsiuspari, rakkaat häävieraat ja Ismon.
Jumalan edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Ismo Kalervo Laitela, tahdotko ottaa takoa? Tahdon. Jumalan edessä kysyn sinulta, Matti Laitela, tahdotko ottaa Ismo Kalervo Laitelan aviomieheksesi? Tahdon. Olkoon nämä sormukset sinettinä teidän rakkaudelle. Isä, minä rakastan sinua. Ja haluan jakaa sinun kanssasi 30 euroa. Ja olla sinulle orja, kunnes kuolema meidät erottaa.